Ja näin mennään sitten tuonne Shiftersien puolelle. Ovaska, ruotsalainen, Niskavaara, Kuivakangas, Junttunen ja Hen Andersson ei taida olla tuolla tälläkään kertaa tuolla lautehilla, mutta Tuisku Ovaskalla tänään todella huima päivää. Katsotaan nyt sitten, riittääkö se tänään näissä kekkereissä sitten voittaa. Katsotaan nyt sitten. Tämä on aina jännittämätöntä, kun formuloissa tämä lähtö, koska lähdetään tuosta paikaltaan, niin nyt täällä lentää kamppeet, no antaa kamppeiden lentää, mutta nähdään tuo lähtö nyt sitten. Jaha, olipas mielenkiintoinen lähtö kyllä kieltämättä, että mitähän siinä tapahtui, kaikki jäi kuin pystymetsään tuossa. Joo, kaikki on liikkeessä joka tapauksessa. Yksi kaveri lähti, taisi olla Ovaska, joka lähti niin kuin hyvällä startilla. Ivo-Petteri Ruotsalainen otti hyvän startin ja... Niin, kuka siinä, nyt mä en muista, oliko se Petteri, joka sanoi, että sai huono... Ei kun Ovaska, anteeksi, taisi sanoa, että sai huono startin siinä edellä. Se lähti vapaalla. Joo, Ovaska, joka ajaa ensimmäistä kertaa. Hän lähti vapaalla viimeksi liikkeelle. Et se oli tietysti vähän se... Siinä antaa vähän tasoitusta muille. Joo, siinä näköjään annettiin vähän tasoitusta ja nyt jää kaikki niinku... Joo, lähdetään vapaalle, joo. Kyllä lähdettiin tosissaan vapaalle. Joo. Mutta nyt jää kaikki kyllä niin pystymetsään, että mielenkiintoinen. Mitä siinä? Niin, saataisiko me uusintana toi? Sen jos saisi uusintana, koska kaikki jäi paikalle ja yksi uskalti lähteä. Mielenkiintoinen keissi. Okay. Joo, katsotaas toi, joka tapauksessa toi järjestys vaikka tässä vaiheessa, eli Petteri Ruotsalainen on ykköspaikalla, sitten Tuisku Ovaska toisena, Jussi Kuivakangas kolmantena, Mika Niskavaara, Santtu Juntunen. Siinä tuo tiivis nippu ja nyt kolmospaikka, se on uhattuna. Siinä ei Kuivakangas oikein pysty nyt pitämään sitten Niskavaaraa takanaan. Niskavaara tulee sen sisälle ja menee ohi, ottaa sen kolmannen paikan tässä vaiheessa. Eli Niskavaara nousee nyt kolmanneksi ja Kuivakangas joutuu siinä taipumaan sitten neljänneksi. Santtu Juntunen on nyt viidentenä, hyvä kolme. Nippu, kun Juntunen lähtee hakemaan ohitusta, mutta on tällä hetkellä edelleen tuossa vitospaikalla. Erittäin hyvin sieltä painaa nyt tulemaan Petteri Ruotsalainen, joka tuossa vähän sanoi, että etsitään vähän uusia juttuja tuonne, kun mennään kohti finaalia. Ja nyt näyttää, että ruotsalaisella on erinomainen vauhti. Viime tai edellisessä startissahan tuossa alkuerän ykkösessä tämä kaksikko näytti kyllä hienoa taistelua, esitti sitä. Ja sen Tuisku Ovaska sitten vei ja Petteri Ruotsalainen oli toinen. Ja katsotaan nyt, tällä hetkellä on osat jälleen sitenpäin, kun ne oli viimeksikin alussa. Ja sitten Ruotsalainen joutui taipumaan, Ovaska vei näin. Mä nyt tuosta ulkomuistosta vetelen, katsotaan miten tässä nyt tulee sitten käymään. Mutta sitten siinä se seuraava kolmikko, Niskavaara, Kuivakangas ja Juntunen. Hyvässä tiiviissä ryhmässä edelleen. Eikä tuo kärkipari nyt ei pysty toisiinsa nähden eroa tekemään, eli ruotsalainen ja Ovaska edelleen siinä siellä yksi ja kaksi. Mutta sitten kolmas paikka, siinä on tehnyt Mika Niskavaara selkeän eron nyt sitten tähän seuraavaan taistelupariin, jotka vääntävät siellä rajusti. Eli Jussi Kuivakangas ja Santtu Juntunen, Kuivakangas Juntunen, käyvät kyllä hirvittävää taistelua tällä hetkellä tuosta nelospaikasta. Tällä hetkellä se on Kuivakankaan nimissä, mutta Juntunen on siinä nostanut käden pystyyn, tuo paikka kyllä kiinnostaa kovastikin. Pienessä sladissa sieltä tullaan pääsuoralle ja sitten ladataan kohti tuota ensimmäistä kaaretta tuo
vasen oikea yhdistelmä ja sitten tiputaan tuonne, lähdetään kohti tuota takapiikki vasuria sitten sillan päälle sieltä Petteri Ruotsalaisen komennossa ja Tuisku Ovaska siinä kakkospaikalla. Eri nopeeta niin sanotusti tuonne taakse. Katsotaan, aha, nyt siellä alkaa jo sitten tilanteet saman tien Ruotsalaisella Ovaskalla myöskin kasautua. Ja huomaatko, Toni, että alkaa tuo rata kuivaa aika. Joo, siellä aika on ihan radikaalisti selkeästi kuivia kohtia osassa paikkaa. Ja toivottavasti tuota sadetta nyt ei enää tänään saada, koska tästä ensi viikostakin on ainakin säännöstelyn mukaan tulossa täällä ainakin Pohjanmaalla ihan mukiin menevä kevät keli, mutta otetaan sinut sitten. Jotenkin tuntuu, että jos tämmöistä säätä mennään tästä, niin onneksi sitten täytyy sanoa, että marraskuussa alkaa pakastaa, ettei enää tämmöistä räpäskäkeliä. Perinteistä. Joo. Ja hetkinen, nyt siellä on muuten Tuisku Ovaska, kyllä, sitten meni ohi. Juuri katsoinkin tuossa, että numerot on vaihtunut tässä jotenkin autoista toisinpäin, vaikka on vähän samanlaiset autot ja kypärät ja pelit ja pensselit, niin Tuisku Ovaska ottaa tällä hetkellä nyt sitten tuon ykköspaikan tuossa ja katsotaan, saako hän pidettyä sen sitten loppuun asti. No nyt siellä hakee sitten, nyt hakee ruotsalainen paikka-ajalle ja meneekö ohi? Mielestäni kyllä nousee, nyt ruotsalainen sitten maksaa potut pottuina ja ottaa takaisin tuon ykköspaikan. Ruotsalainen taas kärjessä ja Ovaska kakkospaikalla. Mitä sitten kun mennään tuonne seuraavaan kaarteeseen, ottaako Ovaska jälleen sitten sieltä sen ykköspaikan itselleen? Katsotaan, kun saadaan auto tuolta näkyviin. Ei, kyllä ruotsalainen pitää sitä kiinni, Ovaska kakkosena. Kova on, hieno taistelu tämän parivaljakon kesken. Sama laulu taas Ovaskalla. Vääntö on kyllä hurja nyt Ovaskalla tällä hetkellä ja hän haluaa tuosta kyllä sijoituksia. Ovaskahan on ajanut kyllä karttinkia pitkään myöskin tässä Iamen-sarjassa, ollut aikaisemmin mukana ihan siellä kärkikahinoissa. Top luokissa nyt sitten siirtynyt tähän Sifteri-puolelle. Ruotsalainen ja Ovaska edelleen. Järjestys säilyy samana, eli nyt ruotsalainen pitää tuon. Lainasi sitä kierroksen tai puolen kierroksen verran ruotsalaiselle, anteeksi Ovaskalle, ja sitten otti sen jälleen takaisin. Kohta lähdetään sitten viimeiselle kierrokselle. Aika on 25 sekunnin kuluttua täynnä. Meillä alkaa muuten nämä alkuerätkin pikkuhiljaa. Tämä alkaa vähenemään tässä. Eihän tämä viimeinen alkuerä ollut? Ei tämä viimeinen vielä ollut, vaan tuossa on vielä juniorit ja seniorit, no sitten tuo AC-ryhmät. Eli vähän niin sanotut kuumemmat ryhmät tuossa sitten myöskin vielä tulossa tällä hetkellä. Ja katsotaan nyt tämä ralli loppuun asti ensin, eli 4 sekuntia. Katsotaan, ei itse asiassa ehdi tulemaan, eli last lap sieltä vaan tulee. Koska nyt tuota 7 minuuttia on tätä stinttiä täynnä ja last lap sieltä tulee. Joo, ja Petteri Ruotsalainen pystyi siinä pikkusen tekemään nyt eroa sitten Ovaskaan tuon kierroksen aikana. Katsotaan vieläkö nyt sitten Ovaska saa kiinni tuossa. Aika kantaanhan tuossa keretään kuitenkin, kunhan saadaan vaan tuota gappi tsekattua. Nyt kannattaisi jättää sitten pikkasen, niin kuin Ovaska tekeekin, tuossa niin kuin vähän ulkolinjaa. Saisiko sieltä vähän nopeampaa ulos tulla, että saa, pääsee tuohon. Ei saa eropäin vastaan, se kasvaa vain tuossa. Kyllä, juuri näin. Ei ollut ihan paras ratkaisu lähteä tuonne ulkolinjalle näköjään. Se on tuo mutka, mikä on mun mielestä vaikein. Se oli se, missä tuolla oli joka kerroksella eri meininki. Aina on eri linjat, mutta kyllä. Nyt tullaan maaliin ja siinä Petteri Ruotsalainen ottaa tästä voiton. Tuisku Ovaska toinen ja Mika Niskavaara on tulossa siellä sitten kolmantena. Mielenkiintoinen oli tämä alkuerä Sihtereissä. Petteri Ruotsalainen, Ovaska, Niskavaara, Juntunen, Kuiva, Kangas. Ja nyt sitten odotellaan pieni hetki, että päästään tuonne seuraavaan alkuerään. Ja sehän on itse asiassa juniori AC.